Ja oikein hyvää huomenta täältä Oheisharjoittelukeskuksen aamu-TV:stä. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Ja meillä on tähän alkuun tämmönen kysymysboksi laitettu toisillemme, mitä tässä kysellään. Ja ensimmäisenä kyselyvuorossa olen minä. Joo, et olekaan, kun mä... Sori, ei kun mä vaan alusta pikkusen. Eli tämmönen hauska ohjelmaosio, missä me halutaan tehdä vähän toisemme tunnetuksi paremmin teille seuraajille. Eli tämmösiä, ei välttämättä niin meidän ammattiin liittyviä kysymyksiä, vaan vähän aiheen vierestä ehkä ja tämmönen hauska tutustuminen. Me kysellään toisiltamme kysymyksiä ja tulee jotain pientä muuta kivaa, joten me ei itsekään tiedetä kaikkea, mitä toisilta aikoo kysyä, niin tämmönen vähän erilainen ohjelmanumero tähän kohti. Joo. Onko sulla mitään lisätä? Ei, mä alkaa taas naurattaa. Hyvä, siitä äkkiä koostaa puheenvuoro. Haluatko kysymään vai? Joo, mä voin aloittaa kysymään. Okei. Nauttikaa, mä oon kerrankin hiljaa. Joo, kyllä. No niin, ja se on ihme. On vielä vähän aikaa. No niin, ensimmäinen kysymys kuuluu. Tää tulee molemmille. Minkälainen on teidän unelmapäivänne? Ei olla lyhyitä kyllä, ei. Nyt menee puoli tuntia tähän. Tässä on pari Ei, pitempää. mä aloitan. Mä saan nukkua pitkään, mä herään vasta 10 tai 11. Syön hyvän aamupalan, lähden treenaamaan, teen joku hyvän treenin. Sitten jotain kivaa pientä. No itse asiassa hei, sori, toi oli salitreeni toi eka. Sitten mä käyn jossain hyvällä lounaalla ulkona syömässä, sori, tää vähän veny. Sitten mä käyn pelaan varmaan padelia vielä, mut sitten mä illalla menen vielä leffaan ja sen jälkeen vielä hierontaa. Okei. Kyllä. Kuulostaa hyvältä. Ja Joo, nyt kun mun toi pitäisi olisi keksiä ihan- uusiksi Kyllä. noin hyvän vastauksen jälkeen Joo. päivä. No, kyllä meikäläinenkin nukkuisi aika pitkään, mutta siis mähän heräisin jostain auringon alta, siis jostain ulkomailta. Jostain siis niin kuin, jossain missä on lämmin. Ehkä olisi semmonen joku brunssi siinä. No jos mä olisin Suomessa, mä menisin kyllä Lapland Hotelliin aamupalaan. Se on best. Mut jos mä olisin siellä ulkomailla, niin joku hyvä brunssipaikka, en nyt osaa nimetä tiettyä. Mutta sinne. Ja sit mä kävisin vesipuistossa. Mulla oli kyllä En huono mä kyllä vastaus. treenais. Niin. En mä treenais. No nyt kun mä aloin miettimään, niin Mä uisin meressä ja siellä pulikoisin siellä vesipuistossa ja uima-altaassa ja mitähän muuta mä tekisin? No siis kävisin taas syömässä. Kävisin monta kertaa syömässä sen päivän aikana, kaikki niinku lempparipaikat. Menisin johonkin viimeisen päälle ehkä pihviravintolaan. Alkupuolella vähän tartaria ja sitten taas sisäfilettä. Oi joo, Ja mä mukaan Tai menisin sit mereillä vielä siellä Ei, olevana. kuulosti hyvältä. Joo, ja Mutta enemmän nyt oikeesti menisi treenaamaan, mutta kun mä mietin, että sulla on vastausta, Joo, siis totta. Ei, tässä on se, että mä joudun ekana vastaan. No niin, mut sä halusit ite eka Niin vastata. ei jos pitänyt, koska nythän mä muuttaisin mun vastauksen, mun kuulin sun Mut vastauksen. kyllä mä olisin siellä hieronnassakin. Joo. No niin, eli yksi tommonen Se- yhtäläisyys. Joo. Sitten Et jotain löytyi kyllä. Ei padel ehkä Sangria. ihan niin kivaa kuitenkaan ole, että mä jättäisin sitä ulkomailla niinku väliin, että toi on ehkä vaan parempi. Joo. Okei, sitten seuraava vähän lyhkäisempi kysymys. Lempi jouluherkku, kun ollaan näin joulualla. Valkosuklaapiparipallot! Se tuli apteekin Ne on hyllyksi. hyviä kyllä. Ne on. Mulla ei valitettavasti ole mitään yhtä suurta, mä oon tylsä, vaikka konvehtirasia ne suklaaherkut. Joo. No mikä Kaikki on vehtirasia? Panda. Joo, se on paras niistä. Mutta vähän tylsä. Mulla ei ole mitään semmoista selkeää jouluherkkua, mutta tommoset kaikki on hyviä, mitä sä sanoit kyllä. Mutta toi tuli aivan apteekin hyllyt. Se tuli Kova. sieltä. No mennään sitten seuraavaan aiheeseen. Mikä olisi teidän lempidrinkki? Lempitrinkki. Drinkki. Meikäläisen vakkari, kossu russian, mutta lippuviina, suomiviina vielä siihen kossut tilaa. Eli hyvä möykky. Apple mule, se olisi ehkä semmonen oikeesti. Onko se muuli? Apple mule? Mule, eli muuli. Muuli, Ja kun kyllä. mä menisin just sanoa, että Moskovan muuli myös, Okei. ja mule ja muuli, eikö se ole Oh, sama? se on Eikö sama. ne ole myös vähän samaa? Se on se inkivääri, onko? Siihen Eikö tulee se ainakin se oo? apple mule ja Mä en oo pitkään inkivääri ja aikaa. omppuu ja se oli meikäläisen bravurissa. Toi on ihan hyvä itse asiassa. Joo, toimii ihan Joo. hyvin. Et se on vähän, että valitaanko me se versio, missä on se lippuviina ja russia, niin nimenomaan pirkan russia, tai sitten toinen on tää herkkujuoma. Apple mule. Aivan. Siihen pitää olla kunnon aineet. Selvä. Mennään Hyvä. tolla. Käy mulle. Saitte 2. Sieltä tuli. Sitten kun me ollaan niin hauska porukka ja on Ihan tässä hito miettinyt vähän näitä kyssäreitä, niin ajattelin kysyä tälle ihan kylmän viileesti, että hei, kertokaa molemmat mulle vitsi. Mä meinasin laittaa tuon johon loppuun, että nopea vitsi. Hyvä, no mä aloitin äsken, niin Erika voi aloittaa. Joo, sieltä otetaan Ekiltä. Oi vitsi, kuningas söi sipsi. Ihan toi. Kerro vaan. Ei toi käy. Ei, kyllä me vaaditaan vähän parempaa. Joo, kyllä. Hitto, pitää nyt miettiä hetki. Valmistautukaa miettiä joku puoli tuntia.
Ja tässä kelataan tätä. Oh. No mut sulla pitäisi olla valmiina, kun sä oot meinannut kysyäkin tän kysymyksen. Niin, mut kun silleen, että mun ei tarvitse itse vastata siihen, vaan että mä teitä kysynyt sen niinku. Ottakaa omaa aikaa, ei oo tässä. Ei oo niin. Ei tässä niin kiire ole. On, mä en jaksa editoida. Irtoaks sulta? Mä en keksi yhtään vitsiä, vaikka mä oon kuullut vaikka miten paljon niitä. Ei, nyt lyö ihan tyhjä. Suomi-popin aamulypsykin kuunnella, sulla tulee aina hyviä läppiä, mutta mä en Onks kyllä heitä, saa. pelasta meidät, Heitäpä heitä joku joku. hyvä. Voinko mun heittää joku hyvä lähtö? Joo. Heitä, ihan Mä luokalta. osoitan nyt, että sä oot tän porukan ainut hauska. Okei, hei, Alas mun pitää itekin vähän funtsia. Hei, mitä Tarja Halonen sanoi varpaille? Hyvät känseläiset. Toi oli ihan Noniin, toi pelastetaan pitkä Et ole ollut hiljaisuuden. miettinyt tota. ei, toi ihan tosta otin tuolla hupusta. Kyllä. Joo. 10 läppää oli, yksi piti valita, mutta hyvä oli. Nyt löytyi, joo, kiitos. Joo. Tuliko Sitten muuta vielä? oikeastaan tossa oli mun kyssärit, voin siirtyä seuraavaan. Okei, saanko mä kysyä seuraavaksi? Saat. Mulla on ylhäällä. Konsta, hiihtäminen vai luistelu? Luistelu. Miksi multa ei kysy? Lempileffa. Kauheakankkuset on hyviä, Fast and Furioukset on hyviä. Kyllä. Heitetään ne tähän väliin. Okei, toimii. Mikä supersankari oli sit, jos saisit valita? Tai jos olisit supersankari, mikä se olisi? Mä oisin teräsmies. Mä olisin kanssa. Oho, Mikä sä olisit? Batman. Okei. Spider-Man. Alright. Okei, selvä juttu. Mistä hinnasta ajaisit hiukset ja viikset pois? Jos mä löysin 50, lähtisikö? Ei vielä 50. Paljon sitä lähtisi? Kyllä mä No kyllä mä jos satku heität, niin kyllä lähtee 50 lähtee sinne. Mut millä tukka? Sekin pitää saada pois. No siihen, pitääkö sekin saada pois? Pitää. Mä just, että miten Ei sulla se on kättä tänne. Heitetään siihen 50 lisää, niin lähtisi. Lyhyemmäksi, ei ihan kokonaan ei, pois. Kaljusta puhuttiin nyt. Kaljusta? Joo. No sitten saat laittaa kunnolla fyffeliä. Okei, Vai, paljonko? kuuntelin. 200, 300? Jos ihan kaljuksi, kyllä mä 500. Onko sulla 2,5 hunttia löysää, löytyykö? Joo. Ja jos löytyy, niin voidaan saman teistä ottaa tässä videolla ja näyttää. Ai vitsi, houkuttaa, mut ihan täytyy Hei, ottaa otetaan seuraava joku, että jos meille tulee palkkapäivä. tarpeeksi seuraajia, niin leikataan Konstan tukkaa. Joo, Ei mieluummin, jos tulee tarpeeksi seuraa, niin viikset ensin. Joku tietty raja siihen, että... Okei, 50 tykkääjää videolle, niin kuin peukuttajaa, niin se lähtee viikset ja sitten toiset 50. Ei. Okei, viikset 50, mennään sillä aikaa. Sillä aikaa, joo. Ootko vahingoiloinen? Olen. Joo, mä oon kanssa. Oot sä? No kyllä. Joo, niin me varmaan kaikki ollaan. Mä veikkaan. Mikä on huonoin puoli Eerikassa? Se on aina myöhässä. Tulipa nopeasti. Tänäänkin olin ajoissa. Sami oli se, joka oli myöhässä. Ei, oliks Sori, toi oli lapsen vähän takia- liioiteltua aina, välillä. Mä Okei. juoksin tuolla Kassiolalla kunnon Joo. jättipäki, missä oli elämä mukana ja kaikki. Ja menin bussiin ja Sami ajelee autolla perään. Siinä vieressä. Tarvitse kyytiä. Myöhässä. Ei, joo, sori, toi oli vähän liioiteltua, että aina, välillä. No joo, mutta Välillä. on oikeesti on. Joo. Sitten yksi kyssäri oli vielä. Sori, pitää kääntää noin päin. Mikä piirre ihmisissä ärsyttää sua eniten? Yleisesti ihmisissä. Epärehellisyys. Loistavaa. Okei. Okei, aika hyvin tulee. Hyvä. Eerika, mä vähän suun. Oho. Suklaat jääkaappiin vai huoneen lämpöön? Huoneen lämpöön. On teillä jääkaapissa suklaata ja niin se mitä? kuuluu sinne. Ei, kyllä mäkin se huoneen suutuntuma lämmössä, on huoneen tosi lämmössä. huono. What? Joo. Joo, maistuu se paljon niinku... Ei, kun vaikka jos jätskikin kalattaa suklaata, se menee Ei. Ei, mieluummin vaikka sulaa suklaa. Okei, Siis mieluummin mä käytän kyllä. mikrossa, Joo, mulla oikeesti. ei sulata sulle muuta suklaata. kysyttävää enää. Otetaan seuraava. Mulla oli pari vielä. Joo. Voi toistamme jotain. Ei, mut Konsta, etkä sä sanonut jääkaappi? Ei vaan siis huoneen lämpö. Niin. No, okei. Säkin takinkä esitti mun kaveria. Eikä esittänyt. Joo. Ei mutta mä sanoin, mutta se ei voi kuulla. Ai jaa. Saanko sä myöntää, että sit on ei. Sitten niin. Mä myllyttää kummanen. siihen.
Joo, sitten on puukko tuossa mun selässä vaan, niin vinkkaa sulle silmää mun selältä. Vittu, mä oon pettynyt teidän molempiin. Petturit. Okei. Huonoin puoli itsessä. Huonoin puoli. No mä olisin sanonut tonne, että mä oon myöhässä aina. Okei. No ehkä siis, jos nyt No ei aika ihan hyvä mennä, ihminen, jos ei muita huonoja puolia. No onhan muita, mutta pitikö sanoa yksi vai? Joo, Sulla ei jos mä yksi, kaikki? ei kun yksi vaan joku, On, mikä on niin. huonoin puoli tai mikä Ei kun ei oo muita. Ota hetki kun ruveta. niin. Kyllä. No ehkä siis semmonen yleinen säätäminen, sählääminen. Se Okei. menee vähän tohon kategoriaan, kyllä te tiedätte. Mutta ei se, se on ihan hauskaa sit kuitenkin. Niin ei se ainakin niinku näin huono. alussa Se vielä käy vaan silleen, mutta raskaaksi. niin varmaan. Tääkin aamu, niin Kyllä. Joo. No hei, mikä sua ärsyttää ihmissä eniten? Mikä puoli? Tai mikä piirre? Ylimielisyys. Joo. Sitä Allekirjoitus en tohon. siedä. Joo, se on kyllä aika. En yhtään. Ei istu meikäläisiin. Kyllä. Molemmille vielä kysymys. Minkälaisia te olitte ala-asteella? Haasteella. Varmaan Tota, semmonen pelleilijä pelle. Aika Sähläsi hyvin. menee Okei. sielläkin. aika hyvin kiteytetty, että itekin oli aika semmonen hulivili vähän siellä, että tuli tehtyä kyllä vaikka ja sun mitä. Joo. Ei siitä se enempää. Jatketaan seuraavassa jaksossa. Niin, mäkin koitin. Joo. Varmaan semmonen. Joo. No niin. Joo. Et touhukas. Virtaa riittää. Kyllä. Mä voin kuvitella myös. Sitten saisit yhden illan ihan kenenkään kanssa vaan maailmassa ja teillä on sama kieli, niin että sitten ymmärtäisitte toisianne, niin saisit järjestää illaa, että saisit höpötellä, jutella ja kysellä joltain jotain, niin kuka se olisi? Se oli ihan kuka vaan maailmassa. Ihan kukavaa. Joo. Onko joku semmoinen mielenkiintoinen tyyppi? Joku näyttelijä tai laulaja tai urheilija tai... Tää on paha. Mä koitan mietin ehkä puoli tuntia. Säkin voit miettiä, otakaa kun se... hetki. Ja tuleeko mulle toi sama? Joo, sä oot vasta Mä olin jo helpottunut. Ei, Mutta mä on haluan mäkin mietin, kuulla. joo. Kuka se voisi olla? Aika paha. Ois monta tyyppiä kyllä. Niin. 10, 9, Ei. 8, Ei. No ku... 5. Ja vastaus tulee. Mun äiti. Joo, äiti. No ei kun joku muu. No niin Eki. Anna mulle vastaus. Odota. Mä en yhtään tykkää tämmöisistä. Joo, Aika paha. No vastaa sä nyt tähän väliin. Jos ei ketään niinku tolle läheisiä tai niitä ei lasketa, että pitää olla joku tommonen, niin kyllä mä sanoisin ehkä jopa Sauli Niinistö. What? Okei, aika tylsä mun mielestä. Tai sitten, mulla oli 2 muutakin vaihtoehtoa. Ymmärsikö, että teillä on sama kieli, että se voi olla ulkomaalainen myös? Siis? No se! No sitten, mä olin suomalainen. Ei, kun siis, Okei. ei, kun nimenomaan sama kieli, että ymmärtää, No että vaikka sitten- olisi niinku ulkomaalainen. Niin... Mä heittäisin ehkä Jim Carrey. Joo, just joku tommonen, kyllä, tai joku Zlatan, voisi olla aika paljon tarinoita tai jotain tämmöistä. Tai sitten toinen, mikä tuli, niin Ronaldo. Cristiano Niin, Ronaldo. niin, kyllä. Just joku tämmönen, mua kiinnostaisi ainakin. Okei. Kyllä. Et ei ole pakko olla urheilija, mutta joku, jolla on tolle tarinoita. Mutta Kyllä. ehkä urheilijoille samastuttavasti kiva kuulla. Mut se olisi kiva saada ne molemmat samaan pöytään sille. Toinen on... Mut se oli huikea- tästä toiveessa, se nyt ei Se ei yhden toteudu. sait vaan ottaa. Niin. No kyllä mä sit otan sen Ronaldo. Okei, Ronaldo Joo. sitten. En mä ois lähtenyt no kun en mä tiedä, mulla ei ole mitään sulla, tämmöstä niinku no niin. fanituksen kohdetta. Mä olisin taas sanonut joku niinku Muotiker- huippuluokan psykologi tai joku, kenen kanssa mä pääsisin juttelemaan. Se on niin paljon ongelmia. Okei, niin mä ymmärrän. Täytyy olla maailman huippu, että saa sulla. Okei, no niin. Aivan mahtavaa. Siis joku, kenen kanssa olisi semmoinen, no en mä tiedä. Joo. Joku mielenkiintoista. Se Mä niinku rakastan keskustella syvällisiä, niistä olisi joku tämmönen. No Mä en joo, yhtään. joo, kyllä. Ymmärrän. En mä kyllä tiedä, ei varmaan nyt semmoisen psykologin kanssa mitään. En mä tiedä, joo. Joo. Joku semmonen. Sitten mulla Eki sulle, mikä maa tässä kortissa on? Nyt ihan oikeesti lopetaan. Hei. Risti, Okei, sitten seuraava. Hertta, Ai sä tiedät nää nyt, kun viimeksi ei no mennyt. tiiän pataa. Tää oli tylsä, kun Aika hyvin kyllä. viimeksi meni ihan lukkoon, kun Kattokaa meillä oli edellinen korttipakka. Joo, kattokaa se video, se oli hauska. Mä luulin, että et vieläkään muista. Mä vaan hauskuutin sua. Okei, niinpä tietenkin. Vähän en vetin tiedä nenästä, usko. että- Joo, kyllä. Salainen pahe.
No sä oot kysellyt tätä jo. Onko? Oliko No se sinä? siinä videolla. Liittyykö se nakkeihin? No sulla? oli niitä jotain puolikkaita nakkeja. Mä siis aina teen Koska sitä. mun vika kysymys mulla on, että loppuu mikä nälkä suhde sulla on nakkeihin. Mä oon jotenkin, mulla on jäänyt alitajuntaan. No just silleen, että saattaa kylmänä vetää nakkipaketista nakkiin, mutta syö ehkä puolikkaa jättää Okei, niin tää oli tää. Mä mietin, että joku nakkeihin liittyvä juttu. Ja se oli. salainen pahe, sitäkinhän mä sanoin, että en mä muista menikö sen pahe hommaa vai mihin, että syön muitten ruokia. Eikö niin, toi oli Ja- toi. niin. Niin olikin. Niin ravintolassa kun on, jos Totta. Eki istuu vieressä ja kannattaa varoa, että niin tulee haarukka jostain takaa. Joo, kyllä. Kyttää, kun jotkut lähtee pöydästä Kyllä. pois, jotenkin urbanista, niin käntty vielä. Kiitos! Kyllä. Okei. Mun kysymykset oli tässä, paitsi että ei ollutkaan, koska seuraava osio, missä pitää niin. valita joku kolmesta, että kuka todennäköisin. Joo. Saa osata mä sitten. Joo. Ois helpoin houkutella rahaa vastaan juoksemaan alasti torin läpi yöllä. Ottakaas. Kauan tässä annetaan aikaa. 5 sekkaa. NYT. Nyt! Ai, mä osasin Ei. konstaa. Joo, Aa. mä osut itteni, koska mä veikkaan, että mä olisin aika altis tommoselle kanssa, mutta mä menisin kyllä osoittaa myös konstaa, koska mä tiedän, että Niin. konstakin voisi olla helposti kyllä. Se on ihan totta. Mä luulen, että tässä jos vähän faktoja puhutaan, niin kaikki meistä voisi olla semmoisia. Joo, mä veikkaan kanssa, että se ei niinku Kyllä. mahdotonta olisi kenenkään Kyllä. kohdalla, mutta joo. Joo. Okei, ensimmäinen. Semmonen, joo. Ei ylitse pääsemättä. Kyllä, sais todennäköisimmin uitua 500 metriä yhtä soittoa ilman taukoja. 500 metriä, onko se mukaan paljon? No, Se on. okei. Okei. Tää tuli suora. Tää tuli Joo. suora. Siis mä oon niin paska Pysyt sä uimuri. pinnalla? Pysyn joo, kyllä mä 200 metriä niin Uimuri. nipin napin saanut. Mä oon niin puhki sen jälkeen. Aivan siis susi. Oot sä hyvä uima? Ihan ok, mutta voisi olla parempikin. Okei, no meneekö sulle 500 metriä niin helposti? Ei se ihan helposti mene, mutta... Joo. Kyllä se menis. Okei, no niin, no sit joo. Uimuri. Uimuri! Et sä just uimuri. Uimuri. Siis minä en saanut kuin uimari. Ai siis missä? Enhän sanonut. Sä sanoit uimurin. Se näkyy tossa videolla kyllä jatkossa. Siis mä... Siinä kelataan vielä siihen Et sinne. sä siis se kysy lukenut, mutta sä sanoit, että sä oot huono uimuri. Mut No jatka ei vaan. sanois, kun se on niin lähelle puimuria jo, mikä on sinne pellolla, mitä en varmaan olisi sanonut. Mulla pisti korvaan, kun sä sanoit, mä en sanonut. Okei, no niin, en hyvä. Joo. Jos sopisitte nyt menevänne 17. kesäkuuta porukalla Jätskille, kuka todennäköisesti unohtaisi tulla paikalle? Ai mitä, jos mentäis... Jos nyt sovittais Jätskiin, että mennään Joo. 17. kesäkuuta Jätskille, Joo. ei puhuta sinne lähempänä siitä, niin kuka meistä unohtaisi tulla paikalle? Okei. Joo. Saako osoittaa kahta? Näin vaan. Kyllä. NYT nyt! Mä Hei, puhutaanko tästä päivästä? Mitä me Ei pitää meidän tehdä? tarvitse niin, totta. Mä mäkin menisin kyllä tonne osoittaa, mutta taas sun... En mäkään. Mutta hei, mä tulisin En kyllä, mä mutta muista. välttämättä tiedä, tuliko se Jätskille vai ihan vaan niinku Terdelle. Niin. No, Mut mä tulisin paikalle. Mutta sä Niin. muistaisit sen. Kyllä. Okei. En mä Joo. muistas kyllä, mutta mä ajattelin, että en Niin. mä tiedä miten Konstakaan olisi Ei. mitään kärryillä mistään. Mä olisin yksin siellä Jätskin kanssa. Sulaa mun kädelle sinne. Missä mun kaverit oikein on? Eikö sulla olisi 3 jätskiä vielä kaikkea? Kyllä. Ottanut kaikille valmiiksi oottanut. Älä. Kyllä. Siihen, että... Missä te Joo. viivytte ystäväiseni? Kyllä. Okei. Kuka todennäköisemmin pääsisi yksin nopeimmin ulos pakkopelihuoneesta? Okei. Ei kun, Ihan hyvä. Oi, onks mä meidän välkky siis? No mä en tää... oikein tiennyt kumpaa mä teistä olisin osoitellut, mutta Kiitos. tiesin vahvasti, että en itse. Joo niin, mäkin tiesin sen. En tiedä, miksi mua ei osoiteta. Jännä. Joo. Okei. Vaikea, kun meillä on vasta yksi kokemus, Mutta mutta... kumpi teistä Kyllä. oikeesti oli parempi siellä? En mä tiedä. Pahaa Mä kyllä oon- sanoa. Joo. Mä luotin Konstaan, kun se on käynyt kuitenkin No olin mäkin käynyt kerran ehkä, mutta... Mä kävin kerran. Joo. En mä tiedä, aika heikosti se taas meni. Mutta ei, kaikkipäin. siis jos otetaan siitä, niin se oli se Sami ainakin vaikea koitti huono. liidata tilannetta aina. No, joo, mä yritin esittää semmoista, että mä tiedän mitä me tehdään. Nimenomaan. Sinku oli Se ympäri ehkä huonetta, ihan en mä tiedä, täällä No on niin, tää. Tää kuuluu ihan varmasti. Joo, Eikö joo, sulla oli joo. tehtävän jako vielä? Erka hoitaa nyt. Kyllä. Pikku hetki. Mitäs ihmettä tapahtuu? Joulupukki! Tuli etuajalla. Moi, tuu meidän videolle. Hei, tuu videolle. 5 minsa, niin me tullaan tähän. Joo, ihan rauhassa, me tullaan kohta. Joo. Hyvä. No niin. Okei. Sitten. Puhuu todennäköisemmin parasta englantia. Okei.
Se olisi pitänyt itseensä Siis, osoittaa niin kyllä. ois. Mutta onneksi Kosta ei tiedä näitä. Niin. Joo, meillä on siis, me ollaan verkkovalmennushommaa, kun nyt ollaan tuossa tehty, niin se on englanniksi moni juttu, niin et usko miten helppoja lauseita on niin kuin mennyt tonkin toimesta, niin kuin Google-kääntäjä. Mutta ei sillä, että mä oon ihan yhtä huono ollut siinä, niin siksi vahva luotto, että äijä kyllä pärjäs. Englannissa ehkä parhaiten, niin Kyllä. Joo. Itellä ei löytynyt luottoa itteeni tossa. ei, mutta sä et tiedä miten huonoja me ollaan. Et tiedä miten rima menee, se menee aika alhaalla. Niin. No joo, sitten menee, jos me ikinä löytyy. Kyllä. No hei, sais syötyä todennäköisemmin paistetun hämähäkin. Sais syötyä paistetun hämää. Joo. Oli Miten sä helppo. osoittelet ittees? Okei, onks Mähän siis Kostallekin menee vihaan, kaikki? mä pelkään hämähäkkeisiä aivan. Mut joo, mut se on paistettu niinku kuollut, se on vaan semmonen Niin, niinku... ja ajattelin semmoisen, oi se on varmaan hyvä makunen. Rapee. Okei, no Joo. voisi kääntää. No Meni jo. oisit sä syönyt? Mä en tiedä. Kyllä mä voisin. Kyllä mä voisin. Okei, molemmat. Siis mut joo, joku Makuelämyksiä haaste hakemaan. mielellään, et en mä tiedä ihan... No varmaan joo, jos se nyt jossakin No ei. torilla ulkomailla ois se. Kyllä, Ehkä kyllä. joo, joo. Mutta ajatusinkin just se, että joku ilettävä semmonen, pitäis syödä, niin kyllä se menis niinku alas. Kyllä menis. No, Niin sä ajattelet, että nekin on niinku- mulle semmonen nautinto. Eli aina Tykkäät makuelämyksiä. ruoasta kaikista niin Tykkään erilaisista, ruoasta niin vaatteli, mut joo, okei, Kosta voisi taas. Joo. Eli ensi kerralla kun otetaan tässä video, niin voidaan tehdä meille semmoset herkut tohon ja näyttää tässä videopätkällä No, sitten. Että... just näin, kyllä. Noniin. Semmonen Okei. yllätyskupuinen. Kyllä. Kyllä. Liftatessa otettaisiin todennäköisemmin kyytiin. Okei, olipa. Okei. No. Joo, jännä, miksi sä olet? Okei. Ja Ei vaan. Mä oisin ehkä, no en tiedä, riippuu onko Kumsta? mies vai naiskuski. No joo, no. Ei kyllä No porukka joo, kattoo no. sen, kun ajo... Okei. Ei Niin. oteta. Jep. Ois helpoin houkutella tekemään laskuvarjohyppy. Se olisi siisti, kyllä mä haluaisin sen joskus. Mäkin haluaisin. No niin, mäkin, okei, no niin, nyt tätä paljasta, että kaikki vois tehdä sen. Eli kaikki osoittaa itsensä. Kuka olisi niinku hieno? Tai kuka olisi silleen, että ei lähdetä nyt hyppää. Niin, no siis, Kyllä mä ehkä siihen, niin mä ehkä heittäisin Sami. okei. No mä olisin valmis ihan enintään, se olisi tosi kiva, vaikka jännittävä. mutta siis te sanotte kanssa, että tekin lähti Niin, sitten. no kun Joo, jos mä lähti. nyt- Tää on jos te vaikea, nyt koska tässä voisi ketään vaan osoittaa, koska... Kyllä, mut lähtis ehdottomasti. Joo, no kun mä ajattelin, että toi on vähän liian leimi, pitäisi olla vielä joku semmonen, miksi olisi lisää vaaran tuntua, että sitten saa Joo. selkeätä eroa, että jos, olisiko... Mm. Mut joo, kaikki olisi tolleen. Joo. Sama. Se Oikeesti extreme hyvä laje. benchihypy? En oo benchi, mutta haluaisin, mutta mä ajattelin, että tandem laskuvarjohyppyä, mä haluaisin alkaa sitä harrastaa silleen. Se olisi oikeesti kivaa lähteä niinku hyppiin. Ois varmasti. Pitäis käydä joku kurssi varmaan. Siis mä en oo vielä mitään noista käynyt kokeilemaan. En oo. Et siinä on Voi, sitten seuraava voi. to-do-listalla. Okei, vika kysymys. Olemme eksyksissä metsässä. Kenelle annetaan kartta ja kompassi, että löydetään ulos sieltä? Kartta ja kompassi. Vitsi, en kyllä tiedä minkälaisia Antaisikohan mä eräkämisiä kenellekään? ootte. Mä en oo ihan Kyllä. varma. Mä en oo ihan varma. Kyllä mä Samille heittäisin sen kompassin käteen. Mä olin niin surkea suunnista Okei. armeijasta, ei mulle ei kannata. No, Joo, osaat säkin. Okei. No Mä luotin, että äijä osaisi suunnistaa. Okei. Mä siitä osaan. Osaatko? Osaan. Okei, no En niin. mä Osaa ajatellut, suunnistaa, että mut- ootte noin. Mut jotain Joo. kompassia siinä ruvetaan. Niin, että missä pääsee Niin. tähtikuvia, se oli. Just näin, kun et en se mä ei oo ihan tommosia semmonen niinku- vahvuus. Joo, sama. Meikäläinen veisi meidät kotiin. Kyllä. No, näin Se on sitten varmaan. kyllä. joo. Eli vaihdetaan vielä. Joo. Vaihdetaan kyllä. Kyllä. Selvä. Hei, meidän pitää katkaista tää Niin kello pitää. 11. Meidän pitää lähteä kuvaamaan. Kyllä. Kiitos tästä. Ensi videolla me jatketaan vähän toisen kiitän tyyppisellä ohjelmaosiolla, mikä Skål. jäi nyt tekemättä. Palataan ensi videossa. Moikka! Hei hei! Heippa! No niin, okei. Oli hauskaa. Niin oli.